Kiitoksia. Juulille iso käsi. Joo, sekä Hatelle. Nyt meitä pyydettiin soittaa yksi biisi, mutta me vaan lauletaan se. Ja varmaan kaikki voidaan yhtyä siihen. Elikkä se, mä voin sen aloittaa. Elikkä se tulee täältä jostain. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea, Harve! Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea! Paljon onnea vaan! Kiitos, Merja. No niin, nyt saa Hate sitten suun vuoro. Sitten suun vuoro. Yeah.
Jumalauta, nyt tarvittais Kekkosta. Yeah.
Hyvin menee kuitenkin, vaikka sinut menetin. Ei voi muuta sanoa kuin että oh-oh! Käytiin tuossa Kallen kanssa ihmettelemässä noita valonappuloita ja tässä ohessa kysynkin, kuka valot sammutti?